Marko Vilen, terve. Nyt esittelemme Precision Lift Loadia ja ollaan Lehtimäellä. Ja kerrotko hieman itseäsi, kuka olet? Elikkä Ville Kari Alajärveltä ja luomulypsykaritila. Kyllä. Ja nyt sä oot tätä meidän kuormaanta käyttänyt vähän aikaa ja mennään kokeilemaan ja toiminnot ja kerrotaan muillekin, kuinka hyvä se on käyttää ja mitä hyötyä siitä on näissä töissä. Joo, tehdään näin. No niin. Niin kerropas, mitä sä teet nyt. Mä rupean kuormaamaan mursketta, eli 0-16 millistä hiekkamursketta. Ja siihen on laitettu kärryn kantavuus 18 000 kiloa suurin piirtein. Joo. Sitten painetaanpas tuosta ja uusi punnitustehtävä ja kirjoitetaanpas siihen vaikka hiekkamurske 0-16. Ok. Joo, ja nyt sulla on siinä kärryn kantavuus on tosiaan 18 tonnia. Ja sitten sorakauha on valmis niin, kalibroitu sen tunnetun painon kanssa. Kyllä. Joo, jolloin tuo taaraus on nyt niinku... Se on valmiina siellä, niin. Että sinun ei tarvitse erikseen sitä niin, tehdä. Kyllä. Mä jätän sut putsaamaan lunta tosta pois, saat rauhassa touhutaan. Tee kuorma ja katsotaan sitten lisää, mitä tehdään. Sitä vähän ensin... Kamipaloja vähän sivuun. Saadaan sulaa mursketta tuolta taakkaan. No niin, kauha on täysi. Nyt pistetään punnitus päälle. Etukormaa kääntää automaattisesti kauha oikeaan kohtaan. Tuonne 265 kiloa. Tuo voi ottaa pois päätäkin tuo automaattinen kauhankääntö, mutta itse henkilökohtaisesti tykkää, että se on helppo. Sinun ei tarvitse erikseen sitä kauhaa kääntää sopivaan kohtaan, vaan se on automaattisesti aina sopivassa kohtaa. No niin, siellä on vajaa 15 tonnia nyt tuota. No niin, sehän alkaa olemaan tuolle kärrylle, eikö se ole jo ihan kohtalainen? No tossa on VS. Laita vielä yksi kauha sinne. Vielä kertakielun päälle. Hyvin direkti toimii kuormaamisessa. Irrottaa tasaisesti. Hyvin, kyllä. Vaikka vähän jäistä mursketta onkin, ja kauha ainakin on täynnä. Joo. Oh. Paljonko painaa tuo kauhallinen? 1560 kiloa oli tuo kauhallinen. Nyt siinä on varsin juhlava kuorma. 16 315. Joo, mehän ollaankin Pohjanmaalla, niin ei ota vajailla kuormilla. Ei. Joo. Me voitaisiin oikeastaan täskikin päättää. Joo, päätäpä se täski, niin katsotaan miten se tapahtuu. Eli nyt on kuorma täynnä, 16 tonnia vähän päälle on painoa. Joo, sitten ja painetaan. Sitten. Päätä tehtävä, hiekkamurskin 0-16. Kyllä. Se on nyt tallessa. Sitten se on valmiiksi seuraavaa täskiä varten. No niin. Erittäin yksinkertainen käyttö. Kyllä. Otetaan kärry perään tosiaan ja lähdetään takaisin pihaan ja kipataan se sinne. Kyllä. No niin. Eli... Nyt me ollaan otettu rehuleikkuri kiinni ja se on kalibroimatta tuohon järjestelmään. Ja se on varsin yksinkertainen toimenpide, miten se tehdään. Eli meillä roikkuu ketjussa nyt paino. Me tiedetään paljonko se painoo ja kerrotko muillekin vielä paljonko se painoo?
Tuo painaa 900 kiloa. Joo, se on otettu kiinni tuonne keskelle. Ja teepä sieltä kalibrointi, niin katsotaan, mitä se tapahtuu. Joo, eli tunnettu paino pitää vähintään 300 kiloa olla, että se hyväksytään. Ja tuosta on tuota, on sorakauhalla viimeksi tehty, niin painetaanpa siitä. Ja sitten sitä ei ole vielä tehty, sitä rehuleikkuri, niin tuosta painetaan plussaa. Ja nimeetäänkö se nyt sitten rehuleikkuri? Niin, laitetaan rehuleikkuri. Sitten kalibroitu punnitustoiminto. Varmista, että sinulla on tunnettu massa kuormaamisessa vähintään 300 kiloa painat aloita. Lasketaan vaan. Katsotaan. Nyt. Ja, eli siinä kulmassa pitää olla nyt tuo työlaite, missä sitä punnitusta tehdään. Kyllä. Joo. Ja nyt se taitaa olla siinä, eikö? Kyllä se aika lailla sopivaa, joo. Sitten jatka. No niin. Ja kierroksia. Mä oon itse pitänyt sen vajaa 1000, jotta on sopiva. Ja muuta kuin nostetaan. Ja nyt se kysyy sitä massaa ja me tiedetään, että se on se 900 kiloa ja täpätään näin. Nyt puotetaan paino pois. Sehän taitaa lähteä sieltä muilta ryhdä, että se on assistentiksi tonne. Niin. Noin. Nyt on tyhjä rehuleikkuri ja jatketaan. Ja taas alkuasento. Se on siinä. Ja samassa kulmassa. Ja ylöspäin. Ja näin, se on kalibroitu. Selvä toiminta. Hyväksytään se siitä. Noin. Nyt meillä on rehuleikkurille tehty oma kalibrointi. Se huomio, että on kauhan painan nyt. Sehän painaa jonkun verran enemmän kuin sorakauha, kun siinä on muutama sylinteri tuossa. Niin. Nollataanpas tosta ensin summa. Sitten. Eli kerropas mitä teet. Otetaan rehua aumasta ja viedään tuonne tilakeskukseen. Nyt ruvetaan rehuleikkurilla leikkaamaan sitten ja tehdäänpäs siitä taas uusi täski. Joo. Sitten otetaan plussaa ja rehu aumasta. Ja nyt me voitais kokeilla tota rajoitusta tonne, ettei tonkita maata mukaan, koska niin. Tähän on tehty tuohon pellon reunaan tää aumani. Niin. Joo, tää on tällainen, se ei, oo, ei paranna sitä tuota maidon tuottokykyä, jos siellä on maata oikein. Jos sillä on saveja seassa, niin, niin se sitä. Lehmäkö ei lypse yhtään enempää, jos sitä on saveja mukana. Ei, se voi olla, että se rupeaa pian mököttämään, mutta saa vähemmän. Kyllä, näinpäkin on se asian kuullut. Otanpas tuohon vähän paremmin hollille. Suunnilleen siitä. Se on suurin piirtein siihen. Ja nyt on alaraja asetettu. Joo. Miten se aktivoiti? Painetaan tuon ylempää nappia. Joo. Joo. Kyllä. Eli alaraja on nyt määritetty. Niin. Ja punnitus päälle. Joo. Ja nollataan. Tää on siitä nyt sitten joku massa. Otetaan nyt vaikka vähän vähemmän tuonne. Vaikka 10 000, ei se varmaan sillä edes tuu täyteenkään, mutta siihen ei mahu tuohon kärryyn niin paljon. Ei mahu. Sääverihon sen verran. Tääkin on niin kuivaa rehua vielä, että okei. Hiljaa näin. Ja siitä leikattu kakku. Kakku lähti. Ja hirveän paljon ei vielä alusta tullut siihen mukaan. Niin, tosiaan sitä perusmaatahan ei tunne kannata mättää. Ei, joo, ei. 360 kiloa. 360, eli joo. Kuivaa on. Kyllä. Ja nythän meille jää sitten taas paikka talteen, mistä tätä otetaan. Kyllä. Se näkyy, kun se käänti tuon kauha tuohon vaakatasoon, minkä se silloin kalibroitiin. Niin joo, mikä me tehtiin tuolla, kyllä, tuolla pihassa. Sorakauhalla se kääntää sen se kääntää aika kauan niin sanotusti kiinni asentoon ja rehuleikkurilla se pidetään vaaterissa. Kyllä. Joo.
katsotaan paljon nyt tulo on vähän täydempi kuoro. Niin joo. 600 kiloa. Joo. Tää on jonkunlainen kakkara. Eli tässä on ravistustoiminto, niin sähän tiesitkin sen. Joo. Mutta se, kun nappia painaa, se ravistaa. Mutta tota, niin on vielä semmonenkin, että kun sä kumpaan suuntaan sä poikkeat, että sitä vipua, eli se ravistaa oikealle eri lailla kuin vasemmalle. Kokeilepas. Joo, mä pääs kokeilemaan, kun tuota saa laittaa vasemmalle, niin se vasemmalle on tehokkaampi. Tehokkaampi, kun pääs vasta tuonne oikealle on. Joo, se on vähän pikkusen eri sykli. Joo. Joo. Kumpi parempi? Se vähän tilanteesta riippuu, niin. Että tuota, silloin kun tarvitaan ripeästi massaa paljon pois kauhoista, niin silloin tuo tehokkaampi on parempi. Kyllä. Alaraja toimii hienosti. Joo, se pelaa. Rupeeko meille kohtaleen kuorma täynnä? Kyllä se aika lailla rupeaa olemaan pian taputellut, kyllä täyteen. Joo. Viimeiset punnitukset, joo. Olisiko se siinä? 6000 kiloa, kun meille tuli. Aika lailla jetiikin vielä. Meneekö päivässä koko eväs? No ei se kaukaa hae, että tuota, joo. Maksimi 2 päivää mitä tää pitää. Joo. Testataan tuota ravistustoimintoa uudestaan. Testaapa se, jäi kokkare kiinni. Tuntui ravistava. Kyllä se tuntui. Seikkaa aika lailla. Joo. Mua vaan tipahti kaikki. Mehän voitais täskin nyt sitten päättää, kun kuorma täys. No niin, eli sä päätät siitä. Rehuaumasta ja kyllä. Kyllä. Ja katsellaanpa tätäkin sitten tästä päivän päätteeksi. Mitä meille tuli talteen? Ja nyt vaan tulta männän päälle kohti kotiin. Joo. Nyt on vaihtunut vähän homma, nyt ollaan apevaunueessa. No joo. Tuosta vielä vaikka... Mä tehdään tässä täski vielä silleen, että... Noin. Noniin. Siitä lähti punnistus käyntiin. Tuo on aika verraton tuo, että se kääntää itse tuon kauhan, ei täytty murehtia sitä. Niin, niin aivan. Että missä asennossa se sinne menee, se kääntää itse sen oikeaan kohti. Yes, se tapahtuu, se kääntöhän on sitten siinä tosiaan sinne Calibronin yhteydessä. Kyllä. Ja jos siinä joku hatakki tulee, kun sä päästet jostakin sitä irti, niin liike pysähtyy. Aivan. Sinne tulee säylärehua. Säylärehua, viljaa, härkäpapua, rypsiä ja kivennäiset. Okei. Siinähän ihan, jos olisi lehmä, niin varmaan tykkäisin niin, siitä, mutta mä tota, niin syön mieluummin sitä jatkojalostetta. Jatkojalostetta ja perunoita. Kyllä. Nyt me saadaan tota, ne rehut tehtyä, niin mehän vaihdetaan nyt sitten tota, paalipihit. Siellä on valmiiksi paalipihti kalibroitu. Noin. Paalipihten kalibroitu. Yes, mä tehdään tässä täski vielä silleen, että vaikka paali. Ok. No niin. Eli nyt tota, niin vaihdettiin paalipihit ja otetaan paalia täältä. Ja ilmeisesti tavaraa tuolla paalin sisällä eri kuin tuolla aumassa. Joo. Mihinkä sitä nyt tarvitaan? Minkä takia? Tämä on koko viljasäilärehua, jota käytetään ummessa oleville lypsylehmille ja hiehoille. Se on vähän erilainen laatu siinä säilörehussa, että se on niille paremmin soveltuva. Niin justiin. Nyt kyllä. Voin kokeilla punnitassa, mitä tämä paali painaa. Kalibrointi on tehty valmiiksi. Kalibrointi on tehty valmiiksi, oli 675 kiloa tuon paalin koko. Kyllä. Ja taas se meni sinne talteen, taski tehty. Kyllä. Ja taas korostan, että päivän päätteeksi nähdään, mitä tehtiin. Kyllä. Eli nyt ollaan viemässä paalia tuonne navettaan ja tässä kurmaamissa on, että pystyy rajoittamaan tuon nosto korkeaveen. Ja esitellenpä sitä hieman, eli
rajoitetaan tota kuormaven liikerataa nyt niin, että se paali ei vahingossakaan nouse tonne kattoon. Nyt on niinku liikerealueen rajat on päällä, koska nuo on valkoisena. Joo. Mä lasken kuormaa ja mä nostan, niin se ajaa niinku hitaasti tuohon rajaan. Se ylemmäksi ei nosta sitä. Joo. Ja samoin kauhan käännön kauhan alas näin, se rupeaa nostaa, niin se rajoittaa tuohon. Aivan. Molemmat on nyt rajoitettu. Kyllä. Kyllä. Eiköhän vie paalin ovettaa nyt sitten. Tehdään näin. Nyt kokeillaan nostaa, niin ei. En saa nostettua nosto-oveen. No ehkä se tällaisella pakkasella on hyvä, ettei tulekaan sitä särjettyä. Nyt tuo nostoalue, digiräjä pois päältä, niin nyt saa nostettua. Nyt se taas toimii niin kuin niin. NS-normaalisti, niin. Kyllä. Nyt saa tehtyä vahingon. Joo. Jos nostaa sen tuolla. Eli nyt niin, mitäs me tänään on tehty? Meillä on murskeajoa, meillä on appeenmättöä, meillä on vielä paalia. Ja siinä on tuo täski tuosta paalista, päätetäänpäs taski, joo. Nyt on paalikin päätetty. No niin. Tikkulaan tätä USP-porttia niin kuin perinteisesti meille laitetaan. Kyllä. Noi. Nyt se tunnistaa sen tikun. Nyt se kysyy, että mitä sinne niinku tehdään. Eli nyt on joko tuoraan tai vierään. Kyllä. Ja silloin vierään ja täältä ja valitaan mitä sinne viedään. Niin sieltä valitaan punnitustehtävät. Punnitustehtävät, kyllä. Ja siinä on kaikki, mitä me on tänään tehty. Aivan. Ja valitaanko ne kaikki? Ja kaikki tästä näin jo. Murskikin otetaan vielä. Oliko sillä muuta vielä? Otetaan nuo tämänpäiväiset ja tarkastellaan niitä sitten vähän lähellä. Kyllä. Annetaan vie. Punnitustehtävät siirretty. Ja nyt voidaan, painetaan tuota ensin. Niin virrattomaksi tikku ja nyt tikku pois. Se oli siinä. Selvä. Simppeli juttu. Kyllä. No niin, nyt meillä on otettu muistetti kuule kaikki, niin katsotaanko mitä hänet tuli. Joo. Tämä on saatu päivän aikaan touhattua. Sinne tulee kuoromestalle Excel-tiedosto. Joo. Päivämäärä. Siinä oli päivämäärä ja sitten täällä näkyy kaikki täskit, mitä on tänä päivänä. Omalla välilehellä. Kyllä. Paali, ape. Revuauma ja hiekkamurski. Otetaanpas tuo hiekkamurski vaikka sitä ensin. No se ekaanahan me tehtiin se. Siinä on alkamisaika 10.57 ja valmistunut 11.08. Ja siinä on 13 kauhallista yhteensä ja kokonaissumma 16 315 kiloa. Siitä näkyy sitten paikka, missä se on tehty. Joo. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Eli siitä pääsee tuonne Google Mapsiin. Joo. Satelliitti näkymä päälle, niin siinä on paikka, missä on tehty kuorma. Eli tuossa Montula oltiin aamulla tekemässä murskikuorma. Kyllä. Siinä on joka kauhallisesti on paikkatieto. Joo. Katsotaanko vielä sitten se rehuama? Joo. Siinä on samoite, montako kauhaa me tehtiin? No 13 kauhallista. Taitaa olla sekin, joo. 6015 kiloa yhteensä. Ja kyllä. Siinä on alkamisaika ja valmistumisaika. Ja siinä on sama juttu, löytyy tuo paikkatieto. Ja siinä on aamun paikka? Joo, siinä on aamun paikka. Tämä on vielä satelliitti näkymä. Niin kyllä. Siinä on paikka, mistä on tehty kuorma. Eikö se ole ihan hyvä juttu? Tuppa sinäkin Tiina katsomaan, että miksi on hyvä juttu. Eli teillä on siis saatavilla tuosta rehuun. Joo. Rehuun sijainti. Mitäs tuolla on tehty? Täällä on Murskeville litistystä 13.8.21. Siinä on aika monta kauhallista. Tuossa näkyy kauhan painot, yksittäin kello aika. Täältä varmaan löytyy loppusumma 36 330 kiloa. Okei, eli tämäkö tekee siis, saadaan niin kuin laatua ja määrää ja vielä sijaintia? Joo, katsotaanpas mitä se. No hei, tämähän ei tosi hyvä juttu, kun mä teen sulle luomuun liittyvää varastohallintaa ja rehun kulutusta, niin mähän saan suoraan täältä sitten. Joo, sitä löytyy paikkatieto sille varastolle sitten. Okei. Onko se niin, että se paikkatieto vaaditaan sitten, se pitää olla tiijussa? Joo, siellä pitää olla että varaston määrä ja sijainti. Ja tästähän se saadaan suoraan. Joo, me saadaan se tästä suoraan. Tämä on tosi hyvä juttu. Kyllä.